Soutaja Robert Venn oli jo lopettaa uransa, nyt tähtäimessä uudet arvokisat. Robert Venn on usean vuoden ajan kantanut vastuun suomalaisen miessoudun kansainvälisestä menestyksestä. Vennin airot olivat lentää Venevajan nurkkaan lopullisesti, kun paikka Rion olympialaisiin jäi haaveeksi. Suomen soudun onneksi Hämeenlinnan soutajia edustava Venn pyörsi päätökseensä, kun näki, miten kaverit, jotka hän oli kukistanut maailmancupissa, pärjäsivät hyvin olympiaregatassa. Miehen mieli alkoi taas vetää vesille. No kyllä joo, kyllä mä oon sen koittanut sit kääntää näin päin, että miettinyt tosiaan kriittisesti, että mitä olisi voinut paremmin tehdä ja kisataktiikat ja kisoihin valmistautuminen ja näin. Ja kyllä mä koen, että se tietyllä lailla ei sellaisia paineita, että on kova näyttämisen halu vaan mennä eteenpäin. Soutajilla on maailmancupin ohella edessään tänä vuonna 2 arvokisat. Toukokuun lopussa soudetaan EM-mitaleista Tšekissä ja loppukesästä soutuporukka matkaa Yhdysvaltoihin, jossa soudetaan maailman mestaruuksista. Kyllä mä sinne syksyyn koitan sen huippukunnon tietysti ajoittaa kuin MM-kisat ja se on yksi semmoinen iso muutos, mitä kanssa tässä ollaan haettu, että mulla on ollut hyviä tasaisia kausia, joskus jopa se huippu ollut alkukaudesta, että nyt on tietysti vähän näitä opiskeluhaasteetkin ja velvollisuuksia alkukeväästä sanotaan ja koittanut hoitaa ne pois. Että kyllä sitä sinne loppukesän ilman muuta koitetaan ne parhaat kisat säästää. Tšekin EM-kisat eivät ole mitkään kyläkilpailut, sillä soutajia on tulossa kisoihin yli 900 33 maasta. Robert Venn lähtee tsekkeihin parantamaan edellisten kisojen 8. sijaansa. No sanotaan, että tuossa on viime vuosina ollut todella lähellä A-finaalipaikkoja, että jäänyt 30 ja 2 vuotta sitten ja sekunnin viime vuonna, niin kyllähän se A-finaalipaikka pitäisi tulla tässä niin kuin nyt jotain lähivuosina ja mitalleista pystyy taistelemaan, se on se seuraava askel. Siihen asti näkemiin.